Moikka! Minä olen Linja Lehtoranta, 33-vuotias ammattilaiskorpelöille Kotkasta ja mä opiskelen ohella myös liikunnan ohjaajaksi. Liikunta on ollut mulle aina tosi lähellä sydäntä ja mun mielestä monipuolinen liikunta on lapsuudessa tosi tärkeää. Mä uskon, että mulla on kyky innostaa koululaisia liikkumaan. Mä oon tehnyt opettajan sijaisuuksia yli 10 vuoden ajan ja tietysti myös ohjannut koripalloharjoituksia satunnaisesti. Mä tulen siis tosi hyvin lasten ja nuorten kanssa toimeen ja mun mielestä on tärkeää luoda heille turvallinen ympäristö, jossa he voi toteuttaa itseään, tuntee kuuluvansa johonkin ja erityisesti kannustaa heitä liikkumaan. Mun oma urheiluura on opettanut pitkäjänteisyyttä ja paineensietokykyä. Ja joukkuelain urheilijana tiimihengen tärkeys sekä vastuun kantaminen on tullut tosi tutuksi. Mä oon tosi rauhallinen ja pidän rennosta ilmapiiristä, jossa on helppo olla oma itsensä. Oottehan siis yhteydessä, jos haluatte uuden tiimipelaajan teidän jengiin. Tuosta löytyy mun yhteystiedot.